sitä karaoke nyt sitten kuitenkin. Laula meille Juuso iso. No niin. Saatiin Juuso paikalle tosiaan loistava 3-0 voitto. Miltä nyt tuntuu? No hyvältä tuntuu, että oli kiva tästä tehdä 3 äkkiä vähän viihdyttä yleensä. Ja varmaan oli mun mielestä aika ilo peli ensimmäisen puolella. Toisella puolella ajateltiin, kun ei ole yhtään nollapeli vielä pidetty tällä kaudella. Nyt olisi se aika, että harmi, ettei päästy hyökkäämään niin paljon, mutta toivottavasti tulevissa peleissä sitten on samanlainen meininki. Joo, viikonloppuna tosiaan, jos hypätään heti seuraavaan matsiin, niin vierasreissu Saarelle, minkälaisia ajatuksia nyt tämän pelin jälkeen? Ja tässä on kaksi tosiaan kotivoittoa takana, nyt loistava viikko sen osalta. Kuitenkin vaikea vieraspeli, niin minkälaisia ajatuksia siitä? No, tänään vähän juhlitaan tätä voittoa ja sitten lähdetään keskittyä siihen mikkipeliin, mutta niin kuin meillä on kopissa sanottu, niin voittaminen on tapa. Ja se, että ei halutaan koko ajan enemmän, että ei me olla tyytyväisiä siihen, me voitettiin nyt 3-0, me halutaan voittaa 5 putkea. Ja sitä Nyt iso kiitos myös teille, koska nyt 2 pelissä oli ihan fantastinen tunnelma täällä näin. Ja rummut hakkaa ja laulun kuuluu kentälle, niin kyllä se antaa tosi hyvin energiaa. Että jatkossakin toivottavasti samaa nimeä. Joo, ennen ottelu ennakossa vähän juttelit siitä, että Veritasstadionista pitää saada sellainen paikka, jonne vastustajan on inhottava tulla ja ne haluaa tai ei halua tulla tänne kylään, niin näyttääkö nyt siltä, että siitä on muodostumassa, että eka kaatuu hallitseva Suomen mestari 4-1 lukemiin ja sitten seuraavassa pelissä viime kauden niin kuin komentajoukkueen ROPS 3-0, niin onko siitä jotain? No sanotaan ainakin, että nyt on hyvä alku. Et nyt pitää vaan jatkaa. Turha sitä miettiä, että aina yksi vastustaa kerrallaan mennään. Sitä alkaa mitään unelmoimaa. Tämä on kova työtä tuolla kentällä ja jokainen voittaa 2 kamppailua, että siitä lähdetään. Joo, tuossa oli Mika Ojala antamassa erikoistilanteessa vielä, että sanoit, että putkia halutaan, niin oli tosi lähellä, että oltaisiin nähty Juuso Hämäläisen maaliputki myös siinä, että ainoastaan Reguero huipputorjunta pelasti sen osalta, että ei valitettavasti nähty Juusoa maalintekijää tilastossa, se olisi ollut ensimmäinen kerta siitä, että oltaisiin Juuson nimi nähty 2 kertaa siellä peräkkäin. Tuosta noin muuten hyökkäyspelistä. Mika Ojala taas pari syöttöä, Filip Valensis maali ja Timo Furuholm jatko siitä, mihin niin kuin viime pelistä jäätiin. Niin mitenkäs hyökkäyskalusto näyttää siltä, että on niin kuin tulikuumaa, mutta mitenkä näkemys siitä, että pitäisikö vähän laajemman rintamalla onnistua myös sieltä puolella? No taata nyt, kun rautaan kummanna pojilla, että niin kauan niillä syötetään, kun ne tekee. No se on tärkeää, että jokaisessa joukkueessa, mun mielestä hyvässä joukkueessa on aina niitä maalintekijöitä. Ei niitä tule välttämättä, että jokainen tekee 4 maalia. Se on se 2-3, ketkä sitten tekee niitä enemmän. Että totta kai nyt tänäänkin tuli Miro teki maalia. Kyllä niitä kumminkin tulee, mutta mun mielestä se on tärkeää, että joukkueena pelataan. Että mun mielestä oli hieno nähdä, että 89 minuuttia oli pelattu, tilanne 3-0, peli on taputeltu. Silti tulee crossia, mä katsoin, niin 9 ja boksissa. Ei, kaikki kirmas oman päätyyn, niin mun mielestä on hieno nähdä sitä. Joo, se on totta. Tosiaan näkyy jo ensimmäisellä puolella, että siellä oli, ja Timo Furuholm on ilmeisesti katsonut Teemu Pukin näin niinku krässiä, koska en ole ikinä ennen nähnyt Timo juoksevaa niin kovin. Se oli kulman jälkitilanteesta, kun lähti vastahyökkäys ja Timo oli siellä omassa boksissa. Ei ole ikinä ennen nähty. Mites muuten sitten pieni muutos, niin kuin jos miettii alakerran pelaamista, Aati Marttinen tänään ensimmäistä ottelua tällä kauden, niin minkälaisia ajatuksia Aatin pelaamisesta ja muutenkin linja pieniä muutoksia. Tietysti Balvin loukkaantumisen takia tuli jo viime ottelussa ja Daniel oli siellä vasemman puolen. Niin mitenkä sun näkemys siitä ja miten herrat tänään esiin? 3-0 kun voittaa, niin ei voi kauhean pettynyt olla, mutta
Aati kehittyy koko ajan. Totta kai kun sä tulet ensimmäiseen peliin, niin se on totta kai erilaista. Et siinä on kuitenkin se puolustuslinja maalivahti juo sellaisen, että siinä on luottamus kaikkien kesken. Niin se on hyvin tärkeää, niin kuin varsinkin itselleen. Ja Dani tuli ihan fantastisesti sisään. Ja Aati pelasi loistavan peliä, otettiin ne kiinni mitä tarvitsi. Totta kai meidän peli kehittyy koko ajan. Me ollaan tyytyväisiä siihen, miten me avataan peliä, että haluttaisiin pitää enemmän palloa ja tulla sitä kautta. Mutta kenttä oli itse asiassa, vaikka se näyttää ihan hyvältä, niin paljon varmasti kunnossa mitä HJK pelissä. Se oli hyvä, mutta mä en tiedä mitä siinä oli. Joo, ainakin ennen peliä kenttää kasteltiin voimakkaasti ja näytti ainakin ensimmäisen puolen aika niin kuin omaan silmään siltä, että varsinkin Ropsin pelaajilla oli vähän vaikeuksia siinä, että syötöt ei napsunut ihan kohilleen ja liukasteltiin ja muuta. Et tietysti kenttä asettaa molemmille joukkueille aina omat haasteensa. No, eka puolen aika niin tuntui, että siellä oli muutenkin vähän vaikeuksia Ropsin pelaajilla siinä, että tietysti huikea startti teiltä kaksi maalia siihen 7 minuuttiin, niin masentahan se, kun tulee 1000 kilsan päästä vierailemaan tänne näin ja näin, mutta nyt tosiaan mä haluaisin kiittää sua Juuso oikein paljon tosiaan tämän päivän loistoesityksestä, huikea 3 pistettä ja muutenkin se spiritti, millä koko joukko oli liikkeellä, niin tästä on erittäin hyvä jatkaa. Ei minä pääse nauttimaan loppuilla. Kiitos. Kiitos teille.